मटर ते आ हैगियां स्ट्रॉबेरी ते आ भी स्ट्रॉबेरीज इन्होंने रखे हैं इदा करके क्योंकि खत्म करनी। ओके ये दे रहे हैं स्वीट बन्स और यू कैन से ब्रेड्स स्वीट ब्रेड्स डोनट टाइप्स जोड़े होंगे आ नाल ही है ये बच्चा अपनी स्टॉल लगा के कॉफी आ फिर अलग अलग तरीके दी सब्जियां ये दे रहे हैं गोभी वगैरह गाजरां जिवें गाजरां दे रही है 3 यूरो दियां किलो। ओके तो ये है आलू मटर पता नहीं की है नहीं पता है मैनू मतलब आलू ये भी है स्ट्रॉबेरीज अगेन kesä ja kärpäsiä. Niitä on joka puolella, mä lätkin niitä kärpäslätkällä. Kesä ja hyttysiä. Kesä ja hyttysiä. Niitä inisee kaikkialla, mutta mulla on hyttysmyrkkyä. Kesä ja tyttö. Tämä sananvapauden lavahan on ilmainen kaikille, eli sinne kannattaa tulla kello 17 avajaisiin. Meillä on soittokunta ja sen jälkeen näitä rauhanlauluja. Ja huomenna lauantaina musarit tietenkin jatkuu. Ja meillä on Kirjaslammen lavalla sitten musareiden tanssit, jonne pääsee yksittäisellä viikollakin tietysti tai Rakastunut mies leijailee taivaassa, kun sitä vietit vie. Voiko olla mitään typerämpää kuin rakastunut mies? Mä leijailen vaan, mä leijailen vaan. Lähestyvää tassisustus, ilmettä haluaa. Kuinka selkä vaivaa ja polvet ja lonka. Tukka harmaantuu ja pitäis laihduttaa. Kuinka mukulat kasvaa ihan